Sielläkö se oli hiisi aikana on pitänyt majaa, kun tänne on painut piiloon. Moikka! Terveiset tältä Hiidenportin kansallispuistosta. Tämä onkin viimeinen Kainuun kansallispuistosta, josta teen videoa. Lähdin tässä nyt tällaiselle yhden yön retkelle tänne vähän rauhoittumaan ja rentoutumaan yksikseen. Maanantaina alkaa sitten minun vuoro olla kotona vauvan kanssa, eli jään vanhempainvapaalle puoleksi vuodeksi. Puoliso lähtee töihin. Tässä nyt tämmönen pikkupätkä omaa aikaa ennen sitä. Olen käynyt aikaisemmin täällä Hiidenportissa joskus. Mitähän sitä olisi vajaa 10 vuotta. Ja ei hirveän hyvin muista näitä paikkoja, mutta tässäpä lähdetään tutustumaan. Lähdin kävelemään ensinnäkin tänne Kovasinvaaran suuntaan. Täällä on aikanaan ollut alueen ainut asutus. Ja nykyään se taitaa olla sellainen niitty vain, mutta lähdetään katsomaan. Sitten Kitulan lammille olisi tarkoitus mennä yöksi ja riippumatta majoitteena niin kokeillaan, että joko se riippumaton yöpyminen onnistuisi paremmin mitä edellisen videon reissulla Hossassa. Mutta jees, hei! Mukava, että löysit tämän videon ja tervetuloa mukaan retkelle. Nyt aiotaan tulla tähän Kovasinvaaralle. Ainakin sellainen niitty täältä synkän metän keskeltä löytyy. Kovasinvaaralla on asuttu 1700-luvulta 1900-luvun puoliväliin asti. Elanto hankittiin eränkäynnillä, viljelemällä kaskettuja mehtiä ja pitämällä karjaa. Elämä oli kovaa ja ankaraa. Tervanpoltto toi lisää elantoa. Kämpässä majoitettiin myös metsätyöläisiä 1900-luvun alun suurten savotoiden aikaan. Nykyään Kovasinvaaran pihapiirin niittyjä hoidetaan säännöllisellä niittämisellä ja raivaamisella. Alueella on poltettu kaskea vuonna 2011 ja silloin kasketulle alalle töpeksittiin eli syljeskeltiin kasvamaan kaskinaurista ja myöhemmin kaskiruista. Laskeutun Kovasinvaaralta tänne itse tätä Rotkolaaksoa kohti, mutta ei lähetä vielä tuonne, vaan jätetään sen huomiselle. Tämän retken lopussa on sitten joku sellainen hieno mitä odottaa. Lähdetään jatkamaan tuosta sitten tuonne leirintäpaikalle. Niin ja ei siis mennä tuonne Allaslahteen, vaan tuossa ei ollut maininta tuosta Kitulanlammen leiriytymispaikasta jo noin 3,5 kilometriä. Sinne olisi tässä vaan tarkoitus hiippailla. Hiippailla tälle iltaan, että jos sinne mahtuu leirin pystyttelemään. Ja eiköhän pysty. Tämäkin taitaa olla semmonen enimmäkseen päiväretkeilijöiden suosima kohde, kun tuohon itse Rotkolaaksoon tai tuohon kanjonille, niin sinne ei joku pikkumatka tuosta parkkipaikalta ja opastuskeskukselta. Oho, täälläpä on tosiaan vanhat pitkokset vähän siinä kunnossa, että sieltäkin uusia. Hyvä, että tätä kunnostus- ja ylläpitorahaa riittää näihin noiden Lapin isojen ja Etelä-Ruuhkasten kansallispuistojen lisäksi myöskin näille
Kainuun vähemmän kuljetuille pienille puistoille. Ihmiset, jotka haluaa sitten niin rauhassa retkeillä, niin saavat täällä sitten hyvissä puitteissa kulkea. Siirryttiin pois tuolta yleisimmältä päiväreitiltä ja lähempää tuota rotkoa, niin polutkin muuttuu vähän tällaiseksi pienemmiksi, vähemmän kuljettuiksi. Ei haittaa ollenkaan. Onpa mukava, kun täällä on niin todella rauhallista. On niin hiljasta, kun ei kuulu, kun tuuli vähän tuolla puitten latvustossa ääntää ja muutama hullu sääski silloin tällä lentää ohi, mutta nekään ei ole hoksannut vielä pistämään ruveta. Todella rauhallista. Just sellaista, mitä minä lähdin täältä hakemaan. Sitten kahtelemaan riippumatonta paikkaa. Kohteessa tässä Kitulanlammella, mutta tässä on vähän huonosti leiriytymispaikkoja. Sitä ajattelee, että kun riippumatta on, niin sitähän saa minne vaan, kunhan vaan puita löytyy, mutta ei se ihan niinkään ole, että pitäisi löytää sopivat puut ja mielellään ottaisi aika tasaisen alustan siihen, että ei kivien päälle, että jos sattuu käymään vahinko, niin ei tuu siitä sitten hämminkiä. Tuossa on tämä on tosi kivinen tämä niemi. Ja tässä on tehty niin kuin pari kappaletta tuommoista telttatasoa, josta yksi oli varattu, mutta siitä en tiedä missä sen asukkaat on. Että tuossa oli 2 naista oli tuossa laavulla, mutta he oli jatkamassa matkaa ja sitten yksi pariskunta tuli ja miettivät vielä jäävätkö tähän vai jatkavatko. Minä katselen tästä vähän ylempää
ylempää sitten itelle riipparipaikkaa, jospa löytyy. No siinä on ihan hyvän näköinen paikka, että on siinä yksi tommonen kivi alla, mutta pitää koittaa yrittää olla tippumatta. Riippumatolle löytyi ihan mukava paikka tuosta vähän ylempää rinteestä. Taas on kyllä niin semmonen seesteinen ilma, että ei haluttaisi laittaa tarppia. Olisiko nyt se kerta, kun minä otan riskin ja kastun. Jaa, täällä ei ole kenttiä ollenkaan, niin ei pysty tarkistamaan, että mikä on sääennuste. Niin se on sitten vähän niinku arpapeliä. Mutta joo. Päivälliseksi olisi Välimeren riisiä ja sitten voikanaa. Tämmönen hyvin helppo nopea, kunhan lämmittelee vaan ruoka. Tässä ei ole muita näkynytkään, että tuo teltta tuolla on yksi, mutta ei ole ihmisiä näkynyt nyt. Niin. Mikäs täällä ollessa? Harvemmin tulee kuljetettua tämmöisiä niinku tölkkiruokkia mukana, mutta nyt on varsin tällainen. Laittoin vähän enemmän vettä, mitä niinku tuossa riisiohjeessa oli. Eipä se haittaa, vaikka vähän löysempää olisikin tämä eväs. Jees, sitten tähän purokohinaa kuuntelemaan ja hiljalleen nukkumaan. Hyvää yötä. Huomenta. Mukavan näköinen aamu ja edelleenkin ihan tyyntä. Tässä nyt aamupalan syöntihommat ja sitten kohti sitä Hiidenportin rotkoa. Oli kyllä mukavalla eri paikka. Oli niin älyttömän rauhallinen, niin siellä sai olla rauhassa ja rentoutua. Nyt palailen tätä samaa reittiä takaisin vähän matkaa ja kohti Porttilammen leiriytymispaikkaa ja siitä sitten sinne itse Hiidenportin rotkoon. Nyt ollaan aikaisin liikenteessä, kun kello on vasta vähän päälle 8. Nyt jo liikenteessä.
Jospa tämmöisellä aikaisella startilla kerkeisi sinne rotkoon ennen kuin päiväretkeilijät saapuu kohteeseen, niin saisi ihmetellä sitä ihan rauhassa. Tuo 1982 perustetun Hiidenportin kansallispuiston maastot on mäkisiä ja hyvin kivisiä. Rotkolle pääsee kuitenkin helppokulkuista polkua Palolammen parkkipaikalta, mutta pitemmälle puistoon mielivän on varauduttava kiviseen ja mäkiseen maastoon. Hiidenportin rotkolaakso on muodostunut 11 000 vuotta sitten jääkauden loppuessa ja Sotkamon Jääjärven vesien kuohuessa koskina uomaa pitkin kohti Kaakkoa. Rotko on noin kilometrin mittainen ja korkeimmillaan pudotusta on parisenkymmentä metriä. Ennen muinoin sana hiisi on tarkoittanut muinaisten luonnonjumalten palvontapaikkaa, jossa uhrattiin metsäjumalille. Kristiuskon levittyä Suomeen ja tuomittua alkuperäisuskonnot pakanallisiksi muutettiin hiisisanaa kuvaamaan paholaista, ja niinpä paikkanakin se tarkoitti sittemmin palvontapaikan sijaan pahaa paikkaa. Tarina kertoo Vuokativaaralta kristiuskoa paineen hiiden majoittuneen karjansa, eli susien, karhujen, ahmojen ja ilvesten kanssa Hiidenportin maisemiin, jonne ei kuulunut kirkonkellojen ääni miltään suunnalta. Sielläkö se oli hiisi aikana on pitänyt majaa, kun tänne on painut piiloon. On kyllä aika vaikuttavan näköinen tämä Hiidenportin rotko. Tämmöisiä paikkoja on kyllä siisti käydä kahtelemassa aina välillä. Minäpä hiippailen tästä tuonne parkkipaikalle päin ja tässä ei mitään sen erikoisempaa tainnut enää ollakaan tässä loppumatkasta, niin kiitos kun olit mukana retkellä. Tämä oli tosiaan semmonen rauhoittumisretki omassa rauhassani minulle just niin kuin minä kaipasin. Että oli niin tyyntä ja hiljasta ja rentoa ja rauhallista. Rotko sitten lopuksi vielä hiljensi näin reissun loppuun. Oikein hienoa. Hei, kiitos kun olit matkassa. Nähdään taas seuraavassa. Moi moi!